Minä täällä. Anna. Anna. Oho, Elsa, sä oot erilainen. Hyvällä tavalla. Ja tää paikka on uskomaton. Kiitos. En tiennyt, että pystyisin tällaiseen. Mä pyydän anteeksi tapahtunutta, jos olisin tiennyt. Ei hätää. Ei tarvitse pyytää anteeksi. Mutta voisitko poistua? Ole kiltti. Juurihan mä tulin. Sinä kuulut Arendeliin. Niin sinäkin. En. Anna, minä kuulun tänne. Yksin. Voin olla oma itseni. Satuttamatta ketään. Siitä puheen ollen... Hetki, mikä tuo oli? Hei, mä oon Olaf, mä pidän lämpimistä haleista! Olaf? Sä teit mut, muistatko? Ja sinä elät? Siltä tuntuu. Ihan kuin se, joka tehtiin lapsena. Niin. Me oltiin aina yhdessä. Ja voidaan olla taas. Ei voida. Hyvästi, Anna. Elsa, odota! Ei, yritän vain suojella sinua. Sun ei tarvitse suojella mua. Mua ei pelota. Älä taas sulje mua ulos. Avaa oves nää. Sun ei mulle tarvi enää esittää. Ensi kertaa ikuisuuteen. Mä tajuan vihdoin tän. Ensi kertaa ikuisuuteen. Yhdessä me selvitään. Me voidaan palata kotiin yhdessä. Pelko kauas kaikotkoon. Kun ensi kertaa ikuisuuteen luonasi taas on. Anna, sä jatka vaan sun elämäs. Auringosta nauti, kun portit aukaistaan. Joo, mutta tiedän, auttaa mua, tahdot vaan. Mä yksin oon, mut vapaa elämään. Pois mene nyt ja palaa lämpimään. et siis tiedäkään. Sä mitä tarkoitat? Et sitä taida tietäkään. Mä mitä tiedä en. Arendel nyt hangen alla on. Mitä? Sinä tulit tehneeksi ikuisen talven. Kaikkialle. Kaikkialle? Mut voithan sä vaan sulattaa sen. Enpäs voi, minä en osaa. Tietysti osaat. Minä tiedän sen. Kun ensi kertaa